Pelaaminen tarjoaa yhteisen kiinnostuksen kohteen, mikä helpottaa ihmisten välisen yhteyden muodostamista. Mitä aikaisemmin teki siinä biljardipöydän ääressä, niin se on siirtynyt tavallaan tähän tietsikan ja konsolin äärelle. Pelaamisen kautta sitten niin kuin, ne niin kuin tavallaan löytää niitä muitakin harrastuksia ja porukoita ja nuoria, jotka on kiinnostunut. Pelaaminen voi toimia porttina muihin harrastuksiin ja ystävyyssuhteisiin, tarjoten siten arvokkaan väylän sosiaaliseen kanssakäymiseen. Tämän lisäksi on tärkeää huomata, että pelikasvatuksen toteuttaminen ei aina vaadi digitaalisia laitteita. Minusta yksi parhaimpia asioita, mikä liittyy digitaaliseen pelikasvattamiseen esimerkiksi, on se, että pelikasvatusta voidaan tehdä täysin ilman digitaalisia laitteita. Ja se on kuitenkin digitaalista nuorisota. Siellä voit keskustella sen junnun kanssa, että miten on edelliset vaikka turnaukset mennyt tai muut vastaavat. Niin sekin voidaan ihan hyvin rinnastaa digitaaliseen nuorisotyöhön. Siellä puhut siitä, mitä se junnu on tehnyt ja millä lailla se on, niin kuin, että se liittyy jollakin lailla digitaalisuuteen. Se on silloin digitaalista nuorisotyötä. Mitä tässä puhuttiin kollegan kanssa, niin pelkästään sekin, että minä olen täällä niin kuin keskikerroksessa, missä nämä tietokoneet on, ja pelaan yhdessä nuorten kanssa, vaikka iltaisin. Robloxia, CS:ää, Fortnitea, tämmöisiä niin kuin pikkupelejä. Ja juttelen siinä lomassa pelaamisesta, pelitrendeistä, laitteista, niin kuin omasta peliharrastuksesta, niin sekin on osaltaan sitä. Miten se voi niin kuin yhdistää näin niin kuin tähän perusnuorisotyöhön, niin tämähän on kohtaavaa nuorisotyötä. Ja just tuossa tapauksessa, kun puhutaan siitä kasvotusten digitaalisesta työstä tai digitaalisesta asiasta, mitä se junnu on tehnyt, niin kyllä minä rinnastan sen silloin siihen niin kuin digitaaliseen nuorisotyöhön. Ihan noin vaikea.